Joo. Nyt on edustamamme puulaakin tuota. Uusi lippalakki on. Neitsyt matkalla. Vaihtaa tuota. Eri kengät. Ja pitääkö nämä vielä alkaa sitoa? Joo, lähdetään mä kahtelemaan vähän miltä se näyttää tuota keväinen övertorni. Oi. Mikkejä en ottanut matkaan. Matkata ääni saattaa tuota kuuluu vähän huonosti, kun lentsu on päällä tässä. Ei ole kovin kantava ääni nyt tällä hetkellä. Täällä on annettu tuo turvallisuusvyö, ei tuo miekkataksisako tämä omasta minun omasta tyhmyydestä. Semmonen. Siinä ei enää hirveitä tuota. Jaa, se on, näkyy poikittaa mulla tämä kuva. No nyt. Nyt se mitä. Oli väärässä asennossa. Joo, pientä haravointihommaa ois tuota. Tarjolla minä osin. Tuota. Vitsillä aina Facebookiin laittanut etiittäin päiväksi niin nainen. Päiväksi nainen, että tuota ja oma harava matka saapi tuota puoleen hintaan kahvikupiin sitten. Kahvihan alkaa olla jo niin kallista, että tuota sitä ei ilmaiseksi raski antaa. Eikö se ole aika reilu kahvi? Tältä se näyttää vielä nyt. 4. päivä toukokuuta. Vähän epäilivät, että se tulee yhtä kovaa tuluva kuin viime vuonna. Niin nämä on nämä pellot. Nämä on tässä, niin nämä on veen peitossa. Nousee tänne toisellekin puolen tietä. Nämä on kaikki kans ihan veen peitossa. Pitää sitä melkein taas tehdä vähän pätkää, kun se tuota alkaa tuluva nouse. Se oli viime vuonna, niin tuota mitä se oli, kolme metriä vai miten se oli normaali yläpuoli. Täällä mun mummelit on kävelemässä. Joo, minä tuossa tosiaan saa hakkereutua oman Facebook-tilin takaisin. Ja tuo Instagramit, ne on vielä jumissa. No siinä alkaa vesivirta. Se oli tässä, milloin minä katsoin, niin se vielä melko kivillä oli. Semmosta. On tosiaan sitkas homma, niin tuota minulla on vähän lyhentä tätä varttalista. On tosiaan sitkas homma on tuota niin joko minä mainostin tuota Stetsonissa. Niin saahan nyt nuo tilit takaisin. En tiedä miten se onnistui, kun minä illalla vielä puolen yö aikaa kokeilin tuota kirjaa tuossa sisään ja kun se oli sen hakkerin sähköpostiosoite oli niinkö ensisijainen sähköpostiosoite. Ja tota minun sähköpostiosoite oli niinkö toissijainen siinä. Niin se vissi on minä tiedän, onko se sitten voimakkaampi se mikä sillä ensimmäisenä on se sähköpostiosoite, niin se kerkesi niinku aina
sitä vaan, että kun enteriä alan painamaan, niin se tuli mulle sähköpostiin ilmoitus, että minun sähköpostiin tuli ilmoitus, että tämä hakkerin sähköposti on nyt niinkö kerennyt vaihtaa se salasana. Eikö aloita alusta ja näiden tein varmaan se joku 6-7 kertaa. Samaa homma ja sitten kävi yöllä, kävi joskus yhden aikaa herreille. Mä ajattelin, että minä kokeilen vielä. No samaa hommaa oli. Nyt sitten aamulla kuuden maassa, mitä minä aloin kahvia keittelemään. Niin Pirku tulee kommea aarikonen kerran. Niin aamulla rupesin kahvia tosiaan keittelemään. Minä ajattelin, no minäpä kokkeen. Ei, minä pääsin sitten siihen, katsotaan kun nyt on noussut, vaikka kuimmahoton tuossa on vesi, eilen kävin kaupassa, niin tuo tie näkyy vielä tuossa osin. Niin, pääsin siihen tilanteeseen, missä yleensä niin oli aina kerennyt se vastapeluri, niin tehdä uuden salasanan, niin minä sitten tuonne pirun onnistuskohan tuo nyt, ei äkkiä naputtelin niin turvakoodit ja pääsin sitten sisälle sinne ja minä sille jo pääsin sinä päivänä, kun ne kaappasin sen tilin, niin sen samaan paikkaan. Sieltä pitää ensin tarkistaa niin kaikki omat sivutykkäämiset, mistä olet tykännyt, että onko tänne ilmestynyt jotain, mitä itse olen laittanut sinne. Niin ne piti vain naputella, että seuraava. Sitten tuli niitä siellä, että rivissä, että poista sähköpostiosoitteita ja puhelinnumeroita tältä tililtä. Minähän naputtelin tietenkin sieltä tämän hikonveen peitossa sitten, kun tuluva on, kun tuolla menee puolen kilometrin päähän tuonne vaaran laittaa sen vesi. Niin, minähän naputtelin ne sähköpostiosoitteet pois ja mulla oli jo paperille valmiina kirjoitettu salasanat, että minä varmaan sen muistan, että miten se kirjoitetaan. Minä naputtelin äkkiä, niin piru sehän onnistui. Vielä 2 kertaa yrittivät tosiaan sen jälkeen, kun minä olin saanut niin ne vain omalle sähköpostille sen Facebookin, niin 2 kertaa tuli vielä Googleen ilmoitus, että yritetään kirjautua sinne Facebookin sivulle. Kun niillä kuitenkin oli se minun sähköpostiosoite, millä minä olen sinne kirjautunut, niin totta kai se näkyy mullakin se ilmoitus, että se joku yrittää kirjautua, vaan se mulla on Googleen laito sitten niin vahvat nuo tunnistautumiset, että se ei niinku automaattisesti hylkkää väärät kirjautumisyritykset. Kyllä siinä vaan alkaa vesi nousemaan tässä kylän kohdalla. Tämän kohdalla joo, tuossa äsken, mitä suoraan näytin eteenpäin, niin siinä on kun tuluva tulleen, niin sehän on molemmin puolin tietä, niin on asfaltin laittaa asti on vesi. No sehän näkyy viime vuosi sitten tehdyssä, mikä oli se otsikko, pahin tulva 50 vuoteen Tornionjoella. Sieltä löytyy materiaali. Tuossa se vissi se maa-uimala, niin se vissi on, että se ei... Joo, se on sorakuoppa, siellä näkyy tuolla aijan takana oleva. Sä viime vuonna silloin nosti se tuluva tuon se altaan pois sieltä. Ne ei ole, se oli viime kesä muistaakseni, olikohan se suljettu. Siinä on yksi sivuväylä on tässä. Mennee tässä kylän kuppeessa, se mennee tuolla sitten. Niin kuin oikea Tornionjoki. Ne on näitä sivuväyliä vaan tässä. Tuosta ajan monesti kelekalla sitten. ajan tuonne. Kierrän tuolta junarattaa myöten tuonne. Varsinkin tankilla käyn. Tässä alkaa tässä kylällä vissiin. Minä tiedän, oliko se tämä mettä tuolla, mikä näkyy tuolla
takana, että tuota vaaraa, kun ne alkaa harventamaan. Ja kunta vaan siistii tuota turreikkoa. Se on kyllä hirveän näköinen. Ei sille näy. Pitää käydä kahtelemassa tuolla. Eri lailla täällä ihmisiä on heti liikenteessä. Siinä on tuossa muistakseni kirjastoja. Minä en ole itse asiassa kaikkia näitä kahtonut, mitä täällä on missäkin. Tuossa on linja-autoase. Siinä on vanha, mikähän se oli kauppa tuossa. Tässä on toimistoja. Pankki, apteekki, ryysykauppa, puutarhakauppa, maaliliike. Pitseeri, elämänlanka. Kyllä ei ihan. Tässä oli ennen silloin Handelsbankki, kun minä tulin. Muutin tänne, vaan se lopetti toiminnan. Sitten tämä joku, mikä on Medbergs kuulla, niin on tämä nykyään. En tiedä mitä rakennuksia. Siellä on Kuupin ruokakauppa. Jalkahoitolla hauttausliike. SVT:n tuo toimitus on siinä. Lasten leikkipakke. Rilli. Siellä on urheilukauppa, silmälasikauppa. SCA, eli Svenska Cellulosa Aktiepuulaketin konttori. Nämä on sitten ihan vuokra-asuntoja tässä, mitä on. Tämmönen kyläpa. Ja on se toinen tie tuossa tietenkin, missä vielä on vähäsen oikeastaan tärkeimmät on täällä. Nuo on tuolla sitten taustalla, ne on ihan oma kotitaloalue. Elektroniikka, pienelektroniikka, kaappa, kahvinkeittimiä, mikroja, mitä sitä kaikki tuosta e-luonnista saapi. Jahtiliike siitä saapi. Siinä on aika hyvä valiko. Kaikkea muuta saapi, paitsi pyssi. Panoksia saapi. Silloin viinakauppa on tuo. Iikka. Iikka supermarketti, siinä minä käyn kaupassa. Ja Uukko, huoltoasema. Ainut polttoaineasema tällä kylällä, mistä saa pituuta. Bensiini. Tuolta ei tuota sälliltä rekkapisti tankilta saa muuta kuin dieseliä ja AdBlue. Tässä on muuten Uukolla, niin siinä on se ekodieselinä on tuota HVO:na, niin Nesteen MyDiesel. 21,21 kruunua oli ja 18 ja 21 oli normidiisseli. Sittenhän me kierrettiin tänne toiselle puolelle. Siinähän se on viinakauppa, joka tarvii. Eipä kuvata tuo. Tytteli. Mä voin katsoa tuossa. Mä voin katsomassa tuossa SLP:n tien varissa. Alkaako siinä näkymään niinkö liikehintaa tuossa joessa? Tuossa on energialaitoksen terminaali. SLP:n kyltti on. Kyllähän siihen alkaa vaan vesi nousta tähän. Mahtaa tuulen vire käydä tuohon veen pintaan, ei se virtaa kuin tuulen viressäkään. Tässä on meidän porukka on purkanut tuota välivarastoon puita. Kyllä se vaan alkaa tuota. Taustalla on tuollainen Aava-Saksan vaara sitten tuolla korkeammalla kohdalla on silloin se näköalatorni, että jos
joskus liikutte täällä päin, niin käykää siellä komiat maisemat, jos tuota keliin sallii se. Että on näkyvyyttä, niin näkyy kauas. Joo, ei kyllä tänne alkaa nousemaan vesi. Vempinta noussa. Mä kävin tässä viikolla ajamassa jotain. Mutka, niin tämä oli melko... Niin oli se tietenkin jäätä enempi silloin, mutta... mutta... Kyllä siinä on selvästi on noussut pinta. Joo, minä penkehto tässä. SSLP:llä kuvata. Pojat, se ei enää tarjoa kahvia mulle. Jos minä tuota kuvailen täällä. Herätetään mä takas. Siinä muuten, jos ohikulkiessa niin auto raskaaseen kalustoon tarvista, niin siinä on aika hyvä valikoima sillä niin jotta niin venttiilejä ja nippoja ja hydraaliletkujahan sitä saa pikannassa. Tuosta SLP:ltä. Ja hitsi hommaa tieten onnistuu, mutta niinku napoja ja pyörälaakereita ja semmosia niillä ei oo, kun sehän on niinku päälirakentaja, vaikka sehän tilaa valamina akselit sun muut. Minun mielestä siinä ei semmosia oo. Mutta justiinsa niinku puutteja, muttereita, nippoja, venttiileitä, ilmaventtiileitä. Ja sen semmosia, jos tarvii, niin löytyy hyllytavarana aika kattavasti. Ilmaletkua tietenkin ja... Saattava ottaa ilmapusseja vissiin olla kans siellä. Siitä saa suomenkielistä palvelua. Ja oikein on erinomainen palvelu. Ei voi kyllä enää parempi palvelu olla. Asiakaspalvelu mietti ihan priima. Siinä se alkaa sivuväylä. Tämähän se oli tukossa silloin viimeisään nousi tässä. Sitä oli 30 senttiä, mitä sitä oli tässä. Paikontaa silloin muuten täällä alemmilla kohdilla ne kaetteen reunoihin asti. Vesi, siinä on kuitenkin aikamoinen penkka. Hän kesti tänne, minne asti se. Täällä taisivat olla ne sulut sitten, ettei päässyt enää jatkaa. Siinä on vanha Ruotsin tullirake. Joka on tuon veneenlaskupaikalle pääsee, ei siihen maha päästä. Tornionjoki eteenpäin ja Tornionjoki pohjoisempäin. Siinä on minä näkyy siellä. Näkyy tuo soutuvene tuolla Lions Clubiin. Vielä siinä on paksusti jäätä, että minä tiedän miten se... Se on se arvontahomma siinä. Arvaan jäijän lähtö. Nyt sitä tultiin Suomen puolelle. Rajaton vanha hotelli. Tässähän taivaalla sitten marjanpoimijat oli, mutta ne tuut. Eihän ne viime syksynä muuten ollutko kun. Joo, ei ne tainnut assu tuossa, kun ne taisivat. Se ei taimaalaisille kilevannut tuo majoitus oli niin hommeinen. Ei se ole ihmekään, jos ihmiskauppa syytteitä tulee tuommoisessa paikassa sijoitettu. Vielä on suht kuivan näköistä. Täällä on, tämä on niin korkealla tämä talo tässä, että siinä ei noussut vesi, mutta tuolla tuo seuraava talo, niin se oli... Jokihan nyt tuolla puolella.
tuossa tuo talo, ei sen enempää nähdä. Siinä oli tuota, toista metriä oli tuota, muovikeleen mua kääritty tuohon taloseiniin. Ei tuota kastu talo. Tuolla on ne tuolla, no en sano missä kylällä ne on tuossa, mutta mennään tuolla vähän pohjoisemmassa. Niin. Nyt ovat saaneet, niinkö, siellä tuli niinkö lattiaviemäreiden kautta tuota vesiasuntoihin sisälle. Tai se oliko ne suuri osa kesäasuntoja ja sitten tietysti jonkun verran vakituisia asuntoja asukkaita. Niin. Viemärien kautta tuli. Vesin sisälle, niin on nytten tuota saaneet kuulema ihan viime aikoina niin tuota laitettua kaikki kuntoon, niin nyt alkaa tuota uusi tulovakaus. Kävisikö kebabilla? Ei jaksas alkaa kyllä itse tekemään mittaista puuskaa. Ylitorniolle tähän tuu. Rautakauppa taattaa olla IKH kiinni. On sillä vielä autoja. Pitääkö tuo käydä kävelemässä ja kahtelemaan. Se vurtti vai mikähän se laajentaa tähän. Lisää tulee toimitin. Ei se vurtti ole tullut rintokoriin. Alkaneet tekemään lisää siitä. Litiilätin Janve-Maari on nukkuma elpymässä tuossa päällä ravintolan pihaan. Semmonen, minäpä käyn ajelemassa tuossa Ylitornilla. Kato uutta. Tästä juuri pääsi tuosta venneen laskupaikalle käy tulemaan. Ei jos tarvinnut paljon leveämpi lumivalli olla, niin ei jos taipu. Tässä sopii. Ei täällä vielä jää. Tää tulekohan tuo. Alkaa jäät irtaamaan ja sitten tulla kahtamaan. Täällä ei vissiin ole tällä taida olla mitään tuolla. Mittaa. Jos minä viime keväänä kävin kahtomassa, kun tässä alkoi jäät irtaamaan, niin on se ihan valtava se voima jäällä, mikä se on. Eipä mennä tuonne, kun on niin märän näköistä. Sattu tämmöset vaelluskengät jalakkaan. Ei täällä oo mittoja laitettu tänne seinään. Kelekalla on tullut käyttöä monesti tässä. Sillä on. Aiko miehekkään kokoiset palakit. Paljonkohan lie oikeesti on kantavuus tuosta, kun tästähän ei saa oikeesti ajaa tuolta. Niinkö tuolta Suomen puolelta tänne Ruotsin puolelle, kun siinä on tuossa
just ennen kyllä, niin siinä on se vanha rautatie yli menneen semmonen. Onko se joku 10-15 metrin pätkin semmoista elementtisiltaa, niin se on vissiin niinku 64 tonnia. Niin ei saa aijaa. Niin joskus olla tässä tota poliisit kyttäämässä. Kato. Joku hurja panssierkkaa viemässä. Savoota. Joo, kävin minä Aavasaksella tosiaan niin tuota kebabburgeri syömässä. Testin vuoksi. Hei, hyvästi hän tästä sopii. Jäätikkä, jos olisi ollut toisella puolella, niin en välttämättä olisi lähtenyt kokkeen. Tullaanko sieltä kettä? Vaikka tulisikin, ajetaan sille. Semmonen. Tässä on se Övertornio Cruisingin aikaan. Tässä tullin takana ne juhlat, siinä on aina joku. Viime vuonna oli, olikaan se joku heavy bändi, mikähän se oli. Minä en ollut silloin täällä, kun ne oli. Missähän minä olisin. Oliko minä näillä Viron reissulla sillä? Toissa kesänä oli E-Type, oli E-Type. En muista yhtä, jos ihan rehellisesti sanot. Tämä silta se on tässä. Mikä rajoittaa tuon. On tuon painohomma. En ole kyllä kahtonut nyt, että onko se muutettu, onko se tarkistettu tuo silta. Ainakin silloin pari vuotta sitten vielä ne poliisit ratsasivat tuossa. Ei, ja sitä me oikeastaan kuleta muuta kuin aamu yöllä kuorman kanssa, kun mennään tuonne Tervolaan. Ja joskus päivälläkin, mutta hyvin harvoin. No, kuitenkin. Tähän tuo meinaa alkaa kehittelemään, kun tuulee niin pirusti. Tämä on kahtelemista, että löytyy niitä hakkuuhommia tuossa.